Minä olen Kanerva Oravainen ja toimin metsäalojen työvälittäjänä eli Mattina. Toimin Suomen välittäjätoimisto ry:n Keski-Suomen toimipisteessä. Tell me more, tell me more! Mutta mitä Mattien työtehtävään kuuluu? Mattien tehtävänä on välittää työpaikkoja metsäalalta ja kertoa metsäalasta. Muun muassa nämä henkilöt ovat saaneet työpaikkansa Mattien kautta. Hei! No morjes. Kuka sä oot? Mä olen Noora Nieminen. Okei. Missä ammatissa työskentelet? Mä työskentelen paperitehtaalla. Okei. Kuinka sä sinne alalle sitten päädyit? No, mä otin netissä yhteyttä näihin matteihin ja sen kautta sai sitten tämän työpaikan. Ahaa. No, miltä tuntuu työskennellä paperitehtaassa? No, erittäin hyvältä ja merkitykselliseltä. Siis ilman meitä paperitehdastyöläisiä esim. Te ette voisi käyttää tätä vessapaperia. Totta. Ei olisi vessapaperia ilman meitä. Ei. Ja taaskin Mattien työ huomataan. Hei! Moi! Ketäs te olette? Mä oon Elina. Mä oon Iida. Missä ammatissa työskentelette? Mä oon metsäkoneen kuljettaja. Ja mä oon metsätyöläinen. Kuinka te päädyitte näihin ammatteihin? Mistä saitte tietää näistä? Mun iska on Matti, niin se kehotti mua tähän. Sitten tää on tosi kiinnostavaa, niin mä tosiaan innostuin tästä. Niin kiva saada juttuja. On. Ja mä ihan tuolta yläasteelta, että Opo kertoi tästä Opon tunneilla, niin mä ajattelin, että olisi tosi kivaa. No se on kyllä ihan hienoa, että jo koulussa näistä kerrotaan näistä asioista. Niin. No, mitenkäs tää työ, onko kivoja työkavereita ja miltä se työskentely tuntuu? Mä ainakin tykkään ihan tosi paljon. Mä tykkään ainakin tästä mun autosta tosi paljon. Joo. Hieno. Mäkin tykkään. Mä löysin mun elämänkumppanin tätä kautta. Oi, ihanaa! Mutta minusta on myös hienoa, että tämmöinen metsäalakasvatus on ylettynyt jo kouluihin asti. Mutta kuka se sinä olet? Moikka, mä olin. Okei, missä ammatissa sä toimit? No, mä oon laboranttina tuolla tehtaalla. Ahaa, sulla onkin sitten mielenkiintoinen ammatti. Joo, se on tosi mielenkiintoinen. Kuinka sä keksit tän laborantin? No, me oltiin yliopistossa retkellä tuolla paperinvalmistamossa. Joo. Ja sitten siellä oli semmonen Matti, joka oli kertomassa tästä laboratorioalasta. Okei, no se olikin sitten iloinen tarina. Joo. No, kuinka sun päivät sujuu, että onko mukavaa ja mitä sä oikein teet? Ja... No, mä tutkin näitä puiteainesosia ja sitten näitä valmistustuotteiden tuottamuksia. Okei, eli semmoista kemiallista hommaa. Ja... Joo. Eli näin kuten huomaatte, niin nämä Matit ovat joka paikassa. Ja onnellisia tarinoita on myös joka paikassa Mattien ansiosta. Jos kiinnostuit Mattina toimimisesta, sinulle koitti onnenpäivä. Nimittäin tarvitsemme paljon uusia nuoria Matteja meille töihin. Jos siis kiinnostuit ja haluat kouluttautua Matiksi, ota yhteyttä oman kuntasi Mattiin. Mun avulla saadaan paljon uusia työntekijöitä metsäalalle. Tuu säkin! Minä olen Kanerva Oravainen ja toimin metsäalojen työvälittäjänä eli Mattina. Toimin Suomen välittäjätoimistossa. Sulla on sormia pystyy tekemään. Ja mä löysin mun elämänkumppaninkin tätä kautta. Oi! Hei, sun mies lähti. Jos kiinnostuit Matista toimimisena, on sinulla nyt onnenpäivät. Nimittäin tarvitsemme paljon uusia nuoria patte...